juonut melkein 2 euroa. Tissiä. Mutta ei se tunnu enää kolahtavan silleen niin kuin viime viikon loppuna. Onkohan mulla niin kuin tolle noussut. Ei kolahda. Essi, ei kolahda. Huono juttu. Essi ei kolahda. Pitäisikö mun sitten siirtyä niin kuin johonkin kovempiin aineisiin? Mitä siideri nykyään maksaa? En mä uskalla. Mä oon kuullut, että jos lähtee vetämään siideriä, niin sitten seuraavaksi johtaa johonkin tupakointiin. Ja se ei ole yhtään hyvä, niin kuin, koska sit jos tupakoi, niin ei se ole niin kuin edes silleen mitenkään in nykyään. Tupakointi on niin kuin semmoinen aika vanhojen ihmisten juttu. Mutta Essi nyt on pop, mutta kun mulla on toleranssi kehittynyt silleen, että mun pää ei sano pop, vaikka mä juon Essiä, niin mitäs mä nyt sitten niin kuin tekisin? Paha. Tosi paha. Joo. Fantasia-genre huutaa modernisointia. Tämä tehtävä on minun. Mä katson muistiinpanojani viime päiviltä, että olisiko täällä mitään ajattelemisen aihetta, mistä mä pitäisin pakinan teille. Ai niin, no tässä on hyvä. Eilinen merkintä, kun mä merkkaan nukkuman kaudessa nämä nerokkaat ideat ylös, ettei ne unohdu. Niin mä oon merkannut tänne mun innovaation tuotemerkiksi. Että semmonen tuotemerkki pitäisi olla kuin ratkaisuviina. Kun on viinaa ja niitä sokeroituja juomia, niitä väkeviä viinejä, sillä nimellä niitä mukamassa kutsutaan, niin niitä on vaikka mitä. Ryssänmaalla on toi Kasparov vodka ja oliko siellä Chirinovski vodka yhteen aikaan. Ja meillä oli Linda Lampenius, mikä se nyt oli, kallikööri vai mikä liian. Kun niitä on vähän sitä suunnitelmaa. Sitten on sisuviina ja suomiviina, sitä kai persussuomalaiset ja hommahomot juo, hommafoorumilaiset juo sisuviinaa ja suomiviinaa. Sitten on tasavaltaviina, jossa on vähän vanhanaikaisempi ihminen. Niin kun siis on vanha juttu, että tuotemerkkejä on alkoholikaupassa vaikka mitä. Chopin viinakin löytyy. Mä ihmettelin sitä pulloa joskus kauan sitten. Sitten myöhemmin se tuli kuuluisaksi ton juoppohullun päiväkirjan päähenkilön juomana. Pitkä ohut pullo, joo. Tosiaan ratkaisuviina olisi hyvä. Siinä olisi karu etiketti. Siinä olisi semmoisella jollain Courier-tyyppisellä fontilla hyvin karusti, askeettisesti konekirjoitussysteemillä ratkaisuviina. Ja viiva tietysti välissä niin kuin ratkaisu, viiva, viina. Ja sitten niin kuin ei mitään. Sitten jos joku tulee sanomaan, että juominen ei ole ratkaisu. Ne näyttää pullan, niin missä lukee, että ratkaisu viinassa. Niin. Mutta oikeasti toi olisi ihan helvetin hauskaa. Okei, ei ehkä kenenkään mun mielestä, mutta on tottunut siihen, ettei minua ymmärretä. Mä vaellan tässä maailmassa tämmöisenä henkilönä, joka näkee ja tajuaa asioita, mitä muut ei niin kuin tajua. Ja sit kun mä yritän kertoa niistä muille, niin ei ne ymmärrä mitä mä näen, koska ne ei ole valittua kansaa.
niillä ei ole mun visiokykyäni. Meitä on ollut muitakin. Hitler oli kanssa nuorempana semmoinen, mutta kyllä ne vielä ymmärtää. Niitä pitää vaan huutaa. Tai olosuhteet pitää olla oikeat. Niin sitten massa rupeaa ajan ollessa otollinen ymmärtämään pioneereja, jotka nousevat heidän keskuudestaan. Mutta tosiaan toi Essi ei nyt kolise. Näin se nyt vaan on. Mihinkään voi enää luottaa. Ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin.